Hei, tällä kertaa avaan strategiaprosessin neljän vaiheen pääkysymyksiä. Valmistelevaiheen ykköskysymys on, miten löytää jotain uutta? Mikä on tehokas ja tuore tapa avata ajatukset? Miten optimoida osallistujien joukko ja luoda riittävän ketterä prosessi? Oivalla vaiheessa pääkysymys on nykyajattelun haastaminen. Entä trendit? Miten välttää väärät oletukset? Miten innovoida vaikka rankastikin? Miten kiteyttää? Kuinka luoda oikeat ja riittävän kunnianhimoiset tavoitteet? Miten saada ihmiset mukaan? Johdammeko riittävän tehokkaasti ja innostavasti? Onko organisaatio oikea strategialle? Uudistavaiheessa pääkysymys on, miten strategia toteutuu nopeasti. Ovatko pientiimien suunnitelmat synkassa strategian kanssa? Ovatko projektit oikeita? Onko niitä liikaa? Entä resurssointi? Eikö olisi hienoa löytää parhaat käytännöt näihin kysymyksiin? Jutellaan.